Lamminranta? Vai kaivo kaipaisi puhdistusta? No mehän tullaan paikalle. Auto voidaan jättää pidemmällekin, niin ei mene pihamaa krullalle. No puhdistus kestää sen pari tuntia. Kyllä. Kaivo pestään. Pumppu pestään ja letkut pestään. Ihan kaikki desinfiointiaineen kanssa. Me puhistetaan kaivo painehuuhtelulla, niin tulee varmasti puhasta. Joo, ne jyrsijät pyrkii pesiytymään tuonne kaivoihin. Sieltä löytyy aika monesti yllätyksiä. Kyllä se pumpunvaihtokin onnistuu samalla, jos on tarvetta. Tämän käsittelyn jälkeen me nähdään, minkälaista vettä se kaivo oikeasti tuottaa. Ja meiltähän tämä hoituu. Porakaivojen huoltoliike, Lamminranta, porakaivohuolto.net.